65 on toinen kohde. Troikka lähtee ryhmällämme versille 2100 metriä on käsielman mukainen. Lop 5, toto 65, spelet Sandra Abdeling, troikka loppet ja Church program meilitte. Lähtot on liikkeelle ja starttiin omat karun, saat 100 metriä. Lähtö hyväksytään yksi ypäjä ja he reijämä hyvin liikkeelle puolustaa johtopaikkaa numero 2 Nimrod vastaan ja vahvasti liikkeelle myös numero 5 Jameson ja se hakee johtopaikan kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen yksi ypäjä ja he reijämä johtavan kantaan. 2 Nimrod kääntää kolmanteen sisälle. Kovan avannut myös 7 Gary Ailes etenee nyt kolmannen kautta toisen radan letkan vetäjäksi. 3 Chili Factor sen taakse toiseen ulos. 11 Joker Photo sisärataa neljäntenä. 3 ulkona suosikki 9 Boy Named Sue. Takasuoraan mennään ja avauspuolikkaaksi 3 suosikille numerolla 5 Jameson 14.0. Kolmatta kiertää kohti kärkeä edelleen 6 Tipo Kamaljo on ollut kolmannella koko matkan 1,5 kierrostaan matkaa maaliin ja se nyt toisen radan letkan vetäjäksi. Numero 9 Boy Named Sue takana toista rataa seuraavana 10 Ballaan, jota seuraa 12 Phantom Sundance ja siis toista rataa viimeisenä kakkososikki 4 Bad Boy Press. Kaarrutaan etu suoralle numero 5 Jameson pitää kärjessä hyvää vauhtia. Sisärataan ramaa viimeisenä 8 Laramie Point ja Jameson johtaa muita parilla 10 metrillä. Sen nimiin 1000 metriä ravataan aikaan 15,517. Toinen puolikas lähdetään viimeiselle kierrokselle ja runsaat parikymmentä metriä on Jamesonilla etumatkaa muihin. Yksi ypäjä herrejämä vetää pääporukkaa sen takana 2 Nimrod ja näin rinnalla toista rataa 6 Tipo Cavaglio toisessa ulkona 7 Gary Ailes. Tallikaaretta mennään ja runsaat 800 metriä matkaa maaliin. 3 Chili Factor toista rataa seuraavana ja sen takana 9 Boy Named Sue, joka havittelee kirjin kolmannelle ja lähtee sinne saa kirjassa eteen sen numeron 3 Chili Factor. Kaadutaan viimeistä kertaa takasuoralle ja edelleen runsaat 20 metriä etumatkaa muihin numerolla 5 Jameson ja se vetää kolmannen puolikkaan väliajaksi 18,5. Yksi ypäjä herreijäämä lähtee tavoittamaan kärkihevosta, mutta kärjessä pidetään hyvää vauhtia, kun viimeistä 500 metriä käynnistyy. Edelleen etumatka on parikymmentä metriä. Yksi ypäjä herreijäm on kakkosena, alkaa tehdä eroa muuhun porukkaan. Kolmannella on kirissä numero 7 Gary Ailes, jota seuraa 3 Chili Factor, mutta kärjessä on pitänyt hyvää vauhtia ja muilta ja aikaisessa vaiheessa karannut numero 5 Jameson johtaa parilla 10 metrillä numero 1 ypäjä herreijäm ja sillä toiset mokomat muuhun porukkaan, jossa tasainen rintama. 5 Jameson johtaa selvästi, sitä tapoittaa 1 ypäjä herreijäm, 5 metriä matkaa maalin ypäjä herreijäm kiri hyvin, ei kuitenkaan ehdi, 1 Jameson vetää perille saakka, ypäjä herreijäm kakkosena, kolmanneksi 3 Chili Factor, 5 Jameson. Lähdössä 5, viimeiset 500 metriä 17.0. Lähdön 6, esittelyyn aikaa 8 minuuttia. Otta minuuttia til defileering lop 6. Viidennen lähdön voittaja on numero 5 Jameson, voittotulos 16.7.
Virta näyttäisi riittävän vielä tällä viidennen lähdön voittajalla. Numero 5 Jameson karauttaa tässä vielä tyylinäytteen etusuoralla kilpailusuuntaan. Ja Erkki-Pekka Mäkisen komeat tuuletukset. Lähdön 5 voittaja on siis numerolla 5 Josu Jameson. Kasvattaja Esa Lahtinen omistaa Pekka Mäkinen KP Tampereelta. Erkki-Pekka Mäkinen ohjastaa ja valmentaa. Voittotulos 16-7. Katsotaan rauhoittuuko Jameson, niin saadaan E.P. Mäkisen kommentit tästä viidennestä lähdöstä. Viidennen lähdön tuloestys 5-1-3 fem et tre Ornixfeld i mål lop fem. Esittelyyn 5 minuuttia. Defilering om 5 minuuttia. Esittelyyn 4 minuuttia. Defilering om 4 minuuttia. Seremonia paikalle saapuu on Heikki Lindholmin ohjaaja. Onniteltavaksi lähdön 5 voittaja numero 5 Jameson. Näyttäisi siltä, että virtaa on niin paljon vielä, että hevonen ei maalta pysähtyä. Joka tapauksessa oikein lämpimät onnittelut Jameson, Erkki-Pekka Mäkinen. Esittelyyn 3 minuuttia. Defilering om 3 minuuttia. Tulokset neljännestä lähdöstä. Voittaja 1 Global Kid 14-6, toinen 7 Le Coupole 14-7, kolmas 4 Bulldozer S 15-0, neljäs 6 Lucas Hall 15-0.